juomissa nolla, kontsassa nolla. Juurikin näin. Tervetuloa Nolla Kontsa Shown pariin. Tänään me maistellaan alkoholittomia drinkkejä. Nyt siellä on joku semmonen kaveri, jolla on se lippis taitettu semmoiseen kolmion muotoiseen asentoon. Ja on muuten amiskulma. Se siellä tuhisee nenästään ja huutaa sille näytölle täysin, kun tämmösiä veteliä ihmisiä täällä, minä nyt lähinnä, ei alkoholia käytä. Ensimmäisenä täällä on Iisalmen 0% lonkero, appelsiinin makunen ja original 0% orange. Kumpi on parempi? Vitsi, mikä väri. Niille, jotka miettii, että miksi sä ostat tommosta, kun sä voisit ostaa Jaffaa, tää ei oo ihan sama asia. Joo, ei. Toi on vähän silleen niin kuin happamampi. Joo. Tää on myös kirkas. Siinä missä tommonen Jaffa-juoma Fanta on samea ja paljon vahvempi. Tää on itse asiassa paljon parempaa kuin Jaffa tai Fanta. Mä tykkään. Kyllä nää on niinku tosi niinku kivan makuisia. Ja niinku just esimerkiksi saunajuomana mä tykkään monesti ostaa jotain tämmösiä alkoholittomia. Tässä on nyt vähän niinku samaa kastia nämä molemmat. Appelsiineen. Mut kumpi on parempi? Hui! Vai semmonen tuju haju? Tässä on semmonen greipin tuoksu. Tuoksu on semmoselle perinteiselle lonkerolle, vaikka tää on appelsiini ja 0% lonkero. Onko tässä vähän mierompi maku? Onpas erikoista. Tää on paljon happamampi. Aika hyvää itse asiassa. Alkoholijuomia kuluttavana, niin pakko sanoa, että tää muistuttaa tosi paljon jotain hiivapohjaisia juomia juoneille tuttuja niin kuin makuja tässä. Eli jos on hiivapohjainen joku lonkku ollut joskus back in the days, nykyään saa marketista ihan niin kuin oikeata kamaa. Eli ei sitä hiivapohjaista käymisteitse tehtyä lonkeroa, niin tää muistuttaa sitä, mutta ei olekaan huonolla tavalla. Tää on aika hyvä. Tässä maistuu enemmän kyllä siis appelsiini. Joo, niin maistuu. Tää on enemmän. Tää on greippi. Joo, tää maistuu vähän greipille. Tää on vähän semmonen greippimäinen, vaikka tässä lukee appelsiini. Nää on tosi erilaisia, vaikka ne molemmat on appelsiini. Jos sä kaipaat semmoista tuttua kokemusta alkoholipohjaisesta lonkerosta, niin tää kannattaa kokeilla. Semmoisen, joka on tykännyt juoda alkoholiversiota. Ja tää on sit, no jos sä oot juonut tuota alkoholiversiona, niin toi on kuin se. Mut ilman sitä alkoholia. Tosi hyvää. No ehkä tolle 5/5. Joo. Ja sit täällä mä ehkä 4/5. Silleen drinkkimielessä annan tälle nyt sen 5/5 ja tälle 4/5. Seuraavaksi täällä on Klausthaler on ihan oma lemppari. Tää Alekok, tätä mä en oo varmaan juonutkaan ennen. Tää on Pink Grapefruit ja tää on Grapefruit. Alkoholittomissa on paljon tämmösiä niin kuin sitruspohjaisia oluita. Joo. Se on vähän erikoista, koska Suomessa ei ehkä muuten on hirveästi juotu noita. Radler aika tuore juoma, mikä no tuore ja tuore, mutta siis semmonen niinku sitrusmainen bisse ja niitäkin on holittomana. Mutta Saksassa on tosi paljon niin on oluita, missä on sitruspohja. Joo, ja mä itse tykkään just näistä niinku sitruspohjaisista oluista. Taas nyt eka tätä Klausthaleria. Haisee olut. 50% hedelmäjuomaa, 50% alkoholitonta olutta. Grapefruit on maku. Sieltä tulee semmoinen oluen maku, semmoinen olut mallas. Joo, se on niinku semmoinen aika kiva semmoinen mieto. Se on tosi mieto kyllä. No mites sit Alekokin versio? Paljon raikkaampi tuoksu. Joo. Ekahan juo se greippi. Tää on paljon makeempi. Tää ei muistuta yhtään olutta kyllä. Ihan hyvä itse asiassa. Mä en oo niin tommosten grapefruit-juttujen fani. Siitä huolimatta, että en oo niin yllättävän hyvä. Eikö se ole aika kova? Tästä saat tulla ihan niinku sun semppari. Tää on kyllä ihan 5/5. Klausthaler on ollut niinku ennen mun semmonen niinku vakio. Tää Alekokki oli paljon parempaa kuin toi. Ellei halua sitä oluen maltaan makua sieltä, niin joo, sit toi. Mut tää oli tää Alekokki oli kyllä kova. Kyllä mun on pakko antaa tälle 5/5 ja tälle nyt 4/5. Klausthalerille mä annan 2/5. Oho. Mä en ostais tota. Okei. Okay. Se on varmaan se mun oma preferenssi, vaan joo, se olut ja tommonen. Jotenkin tää oli vähän semmonen, en mä tiedä, ehkä joo, liikaa sitä mehua. Ja sitten tää oli kyllä 4/5. Yhden pisteen rokotan siitä, että en oo siis grapefruitin fani. Mutta tää oli tosi kiva. Täällä on nyt vähän erinäköiset äijät paikalla, mutta ei anneta sen häiritä. Seuraavaksi testataan kaksi tämmöstä vähän niinku sitruunabisseä. Tää Klausthaler edelleen on mun semmonen niinku vakio. Mä nyt puhun taas tälleen ihmisenä, joka on juonut alkoholillisia versioita, niin vähän semmonen niinku simamainen ehkä. No joo, etäisesti joo, vähän simamainen. Mieto sima. Tää ei muistuta olutta yhtään. Noin 60% jotain tämmöstä niinku limonaadia ja 40% alkoholitonta kaljaa. Aika hyvä ratio, koska mun mielestä joo, tosi semmonen tosi miellyttävä. Tää on aivan ihana semmonen saunajuoma. Ei oo yhtään makea.
Eli ei, ei. Usein saunan jälkeen ei välttämättä maistu limu, kun se on vähän liian makeata ehkä. Erittäin hyvä. Tykkään kyllä tästä. Nää tämmöset sitruunabisset on niinku mun ihan tämmösiä lemppareita. Tää, onko tää parempi? Alekokki. Happamampi tuoksu. Sitruunaisempi tuoksu. Joo, heti niinku toi sitruuna puskee tosta pikkasen enemmän. Purasee heti ekana. Muistuttaa kyllä ihan paljon enemmän sitruunalimua. No joo, alkoholit on olutpohjainen sitruunamakuinen juoma. No onkohan tuolla niinku sanajärjestyksellä merkitystä, tai kun tuossa niinku ekana korostetaan sitä, että on sitruunajuoma, jossa on vähän oluen pohjaa, eli onko tätä enää laskee edes olueksi, niinku alkoholittomaksikaan olueksi. Mutta se on niinku niin kevyessä osassa tätä. Tää on aika hyvä myös itse asiassa. Joo. Tää ei ole niin sitruunainen. Tää on aika kiva, mieto. Tässäkin on semmonen vähän simamainen tunne, aika hapokas, tosi kupliva. Eikö siinä on joku ehkä taku, miten se pitäisi kaataa se bissi? Jotkut on sitä mieltä, että tavallaan lasireunaa pitkin, että ei tavallaan kuohu. Mut sit taas joku on sitä mieltä, että suoraan vaan tiedä, kuohuttaa sen siihen, ettei Juu. se tuolla vatsassa. Joo, se turpoo vähemmän vatsassa. Mm. Itse tykkäsin näistä molemmista. Vaikea sanoa, kumpi on parempi. Tää on ehkä vähän sitruunaisempi tää Alekok. Mä tykkään enemmän siitä Alekokista, mutta sitten taas mä en mielestä yhtään olueksi. Oluisempi on tämä lasipullo. Mä itse siis antaisin näille ehkä molemmille 5/5, koska nämä on tosi hyviä makuja. Joo, koska tää on parempi, niin tälle pitää antaa 5/5 ja tälle pitää antaa tosi lähelle 4.5. Siis molemmat on tosi hyviä. Ostaisin kyllä molempia mielelläni ja ihan varmasti ostankin tän jälkeen. Jep. Sitten täällä on vielä muutama lonkero. Alekokilta taas long drink. Sitten on ihan original Hartwall long drink ja sitten vielä ginger-versio. Inkivääri. Mitäs toi inkivääri sulle? Se menee just ja just. Se on energiajuomista. Monsterilla on se mulle. Siinä on inkivääri, se on ihan hyvä. Oot sä vetänyt tätä niin kun alkoholiversiona? Ei oo mun mielestä alkoholiversiona. Ootko ihan varma? Mun mielestä ei oo. Mä en oo kyllä niin kova raitapaita kuluttaa, että mä osaisin sanoa, mun mielestä ei oo. On semmonen brändi. Lonkero, mikä näyttää vähän tältä värin puolesta. Se maistuu pommakille. Okei. Ehkä sä sekoitat siihen. Aloitetaan tästä, kun tää oli sulle vaikea. Onpa vahva tuoksu. Tää on mun mielestä ihan sairaan hyvä. Terävä maku. On. Semmoinen pistävä. Mut ei maistu niin paljon inkivääriä kuin mä oletin. Joo. Tässä olisi varmaan aika hyviä drinkkejä tehty. Positiivinen yllätys. 4/5. Joo. Mäkin ehkä 4/5 annan tälle. No sitten ihan Raitapaita. Tää on aika kevyt. Tää maistuu ihan sille alkoholiversiolle. Ajaa. Moni sanoo sitä, että miksi ostaa tätä, kun voi ostaa kreippilimua. Mutta se kreippilimu on eri asia. Niin se munkin mielestä on. Näissä on semmonen joku vähän niinku erilaista. Mun mielestä niinku kreippilimuun verrattuna tää on ehkä niinku happamampi tai silleen, ja ei ole niin makea. Ja mä tykkään siitä, koska tää on mun mielestä paljon niinku raikkaampi silleen. Just ruuan kanssa, saunajuomana, mitä ikinä. Niin todella kiva. Mä annan tällekin 4/5. Tosi autenttinen lonkerokokemus. Joo. Oho, tässä on nyt kyllä enemmän makua. Oho, mikä haju. Eikö se ole ihan jännä, että nämä on näin erilaiset kuitenkin? Tää ei ihan se yhtään lonkerolle mun mielestä. Aa. Mitä ihmettä? Onpa hapan. Niin, tää on ehkä kyllä happamampi. Tää on todella hapan. Joo. Ihan kun tähän olisi puristettu oikeita kreippimehua. Joo. Semmonen happamuus, mutta ei se tätä voita. Sen mä sanon suoraan. Mä en välitä oikein tästä. Tässä on semmoinen jälkimaku, että ihan kuin siinä olisi alkoholia. Näistä kahdesta ehkä mä sitten tälle annan sen 5/5 Juu. ja tälle ehkä 4/5. Kyllä mä tästäkin ihan silleen dikkaan. Mä annan tälle sen 4/5 ja tälle mä annan ehkä 2.5. Suosisin ehdottomasti muita. Tässä on vähän sitä samaa kuin siinä verikreippi Alekokissa viimeksi. Joo. Eli siinä on niin kuin tosi semmoinen vahva happamus. Ihan kuin olisi käytetty oikeita mehua. Joo, eli siis jos haluaa sitä kreipin makua, niin ehkä toi. Ja toi jäljittelee paremmin sitä semmoista alkoholijuoman jättämään fiilistä suussa. Eli jos se on tärkeä, niin sit ehkä suosittelisin sitä. Mutta muuten niin maun kannalta kyllä tää mun mielestä toi raitapaita on kyllä tosi hyvä. Ja toi gingeri oli oikein mukava. Ja tosta mä voisin kuvitella tekeväni kyllä jotain drinkkejä. Joo. Ihan holittomiakin, miksei. Mutta ehdottomasti myös holin kanssa. Mä oon kyllä tosi tyytyväinen, että on tullut paljon tämmösiä kivoja alkoholittomia juomia. Näitä on ehkä kivempi jossain juhlissa vetää kuin limpparia vaan koko ilta. Kirjoita kommentteihin, että mikä on sun lemppari alkoholiton juoma. Tätä valikoimaa on ihan todella paljon, joten olisi kiva testata jatkossa vähän ehkä lisää näitä. Ei muuta kuin hauskaa ja turvallista uuden vuoden viettoa. Ehkä mahdollisesti myös tällaisten drinkkien parissa. Se on moro. Moro.